Anita kertoi Tinalle, miksi hän ei enää asu Timon kanssa. Timo oli Anitan poikaystävä ja he jakoivat asunnon. Nyt Anita ei enää halua asua Timon kanssa. Anita kertoi Tinalle, että Timo ei koskaan siivoo huonetaan tai pese käsiään. Timo ei koskaan muista ostaa hamastahna tai saippuaa. Timo ei koskaan sammuta televisiota, vaikka ei enää katso sitä. Timo ei petä sankoja tai vaihda pyyhkeitä. Timo ei muista Anitan syntymäpäivää. Hän ei koskaan anna Anitalle kukia. Hän ei puhu Anitalle eikä kuuntele häntä. Hän vain katsoo televisiota.